No niin, mutta shakkipeli, kumpi kun voittaa. Ei, kun me mennään niin. Nytkö vittu shakkia näillä aivokapasiteeteilla? Joo, se tyyppi näyttää siltä, että sillä on migreeni. Joo. Jopa, mitä sä haluat sanoa tyypeille, jotka on tykännyt TikTokissa niistä klipeistä, mitä mä pistin tota? Paraskin vittu tykätä, koska mä näen aika ja vaivaa sen 20 sekuntia niiden tekemiseen. Jopella on sitten tota pieni migreeni, painosanalla pieni. Että paras saadaan ainakin 2000 likeä. Jope on tosi piirteellä, että jos haluatte tukea Jopen, hyvinvointia, jättäkää tykkäys. Mut joo, me mennään paikkaan, missä voi saada juurihoitoja. Tää saattaa olla ensimmäinen kerta, kun mä en jopa säikähdä niin paljon asioita, tai sitten mä en vaan reagoi asioihin. Mä vaan saan jonkun sydänkohtauksen, sitten vaan huomaatte, kun mä en liiku joku varttiin. No mitä hauskaa siinä on, jos et sä reagoi? No vittu, sä haluat mun reagoiva tällä hetkellä. Vittu, whoop the fucking shacker! Kyllä sä sit... Wait, mun tuoli! Hei! Illegal move! Olemme aikuisia. Kiitoksia. Pitäis meidän tappaa lapsi vai pelastaa lapsi? Haluatko joku muu olla? Mikä vittu? Se laittoi jonkun maski, niinku letterface, semmosen jutun. Ei, kun me ollaan menossa spa-päivää. Me se laittoi meille kasvomaan... Spa? Naam... Aa, se oli kasvonaamio. Onkin pedikyyri ja manikyyri nytte. Jope. Ai vittu mun olkapää. Mä en edes kattonut. Okei, mä voin tehdä seurustaa uuden hetki. Anna mun ol... Hello! What the fuck? Ah. Se vaan antoo sille paljon kirsikkamehua. Tää on ilmeisesti kartta, jota niinku missä kuljetaan. Mitähän meidän pitäisi tehdä? Reach the root canal. Eli meidän pitäisi päästä nyt root canal. Eli nyt me mennään tästä niinku eteenpäin. Se on tuo niinku oikealla. Ai vittu, tuo sattuu mun silmiin, kun mä pistän nää paskat päälle. No, going blind. Joo, mä näen tosi hyvin, missä mä menen. Vittu, lisää kaasua. Mä tarviin se antidote. Mä löysin antidote. Miten mä annan tän? Mä vedän nyt vittu sekupoltsimenua taas. Alaa noilta. Siinä on miina jopa varo. Joo, mä väistin. Ui saatana. Ihana karuselli. Mutta miksi karusellin nimi on karuselli? Tää taitaa olla lukos. Me ei voida jopa kiivetä tästä yli. By the way, boys! Oh no! Se taisi nähdä mut jopa. Oh. Mitenkään hauskaa. No voi vittu. Mitä? Moro, mitä kuuluu? Vittu, mua lyödään. Hei, Kossu, älä jätä. Tässä oli pommi. Mä lockpikkaan nopee. Kossu, mä en suosta... Vii! Oliko se sun perään vai kuka moones? Valata, onko kaikki hyvin? Throw organs at the target at the open gate. Minä target? Onks se toi tossa päällä? On! Mä en edes ehtinyt nähdä. Tarteettaaks te tätä näin? Niin mistä täällä on niin paljon sydämiä? Vittu, mä yritän heittää jopa, mut se väistelee mua. Mitä? Väistelit sä iteen noita? En, mä liikuin sivuille koko ajan, koska mä olin psykooseissa. Hei, Wind at the Feet clone game. Meillä on peli... Ensimmäinen peli, mitä pelata, jopa hoitaa. Throw organs. Vittu. Ei osuin. No niin, pitää heittää kahta vielä. No niin, yes. Yksi vielä, Jope, se osuu. I'mma do it. Mä kuulen jonkun. Siellä on roskiksessa ihminen. Siellä on ihminen sisällä. Se tuli mun kimppuun! Jope, auta! Potkasen. Nyt mä annan meidän tiketin tälle äijälle. Okei, me tarvitaan kolme vielä. Jos on kiva, mä oon mennä Stivoliin huomenna, niin tää on hyvä lämmittely. Mä en voi nyt ihan liikkua. Bossu 007! Ei! Bossu 007! Bossu 007! Mä haluan nähdä tän. Se katos jo! Me vittuun läski. Oot ihan vittuun läski. Läski. Mihin pitää heittää? Okei, sä teit se. Hyvä herra, haluatko sinä tiketin? Anna jo. Can I have a ticket to Purunäs in 3D? Moro! Moro! Tässä näin! Löyty! Löyty peli, mut meillä on pieni ongelma. Moro, Kossu. Moro. Se ei näe mut. Tää tyyppi hukkas mut. Kama, mä sain se! Täällä on jossakin jääkaapis sitten joku tyyppi, jotta just so you know. Anna hänen olla se. Sä et tuu sitä yli! Se hyppäs sitä yli, kun joku vitu akrobaatti! Noni, se on tehty, meillä on yksi peli vielä. Mitä vittu sä saat mut kiinni?
Mulla on kaksi sydäntä. Mä vittu tai hittu. Kenen sydämen sä veit? Joku vitu nudisti. Ja sit säkin vitun vatipassi näköinen vittu perkele tuu sieltä niin. Tuolla on se vikapaikka näköjään. Eikö se ole aika lähellä? Joo, toi? Se on tässä aivan vieressä. Vittu tää on paskaa. Mä säikähdin ja huusin, niin mun päänsärki vaan paheni, saatana. Jos tää olis proksimaalinen. Okei, okay, mä otan ne sydämet. Mä haluun mennä kattoon Pudun Ashia. Ludo Nash. Mä tarvisin varmaan kyllä juurihoidon, mut mä en tiedä haluanko mä sitä täältä. Noniin, activate the ride. Jee. Oh god! Päästäis me kyytiin vai? Vai pitäis me joku laittaa sitä? Ensimmäinen ongelma tuli vastaan näin. Ei yhtään kirottu enää. Mikä on ongelma? Hammasharja! Follow the wires! Let's follow the wires! Joo, sähköjohtaja vedessä. Sähköjohtaja vedessä, tää vaikuttaa... Mä ainakin oletan, että se on vettä. Älä puhu paskat. Tämä on vettä. Joppe, there's a monkey. Oh god, varo valta. I'ma throw him. Se ei kiinnostanut minä. Vasta paska, vitun läski. He's just standing there. Lukitte ovenkin, vitu paska. Se tulee teitä päin. Nice, mä menen kaappiin. Vittu tuu kaappiin! Tältä mä niinku kuvittelen hammaslääkäriä olevan. Voiko se jopa vittu ottaa tän peräs? En, koska mä haluan tehdä tehtäviä tän sijaan. Ja se ei jostain syystä välitä musta, niin mä oon tyytyväinen. No brain. Vittu niin sun äitiskin sanoo. Miks sä kuulostit ihan siltä äijältä, että you do like Star Wars? You're Star Wars fan, are you? I am. Äijä. Mä voin puskea tätä paskaa lisää. Täällä on tulta. Joo, täällä on ihan maan vitusti tulta. Me voidaan yrittää mennä sen tulen läpi. Vitu huutaja ja me helvettiin. Se on siinä, se tulee eteen, Oh god, et huua mulle. Ei se kuuntele. Joten pitäis meidän odottaa, että... Minä menen! Ai! Joo, ai vittu tää ottaa silmiin. Ai vittu, mä otin kipeä. Vittu mun persepalo. Kaasu ei. Tämä voitu vittu tulla vaan. Niin, minä ei jopa mentiin vittu tulee läpi vaan. Nää, mut se oli hauskempaa. Joo, lisää kaasujäbiä. No, mun suvussa on vielä saksalasta, älä mun perään tuu. Mä ollaan melkein siellä kai. Miks toi valo meni päälle? Älä kysy. Just keep pushing. Mä kuulen asioita. Not enough water. Ah fuck. Vittu neljä päälle. Okei, mä rypäilen. Aa, niin täällä on monta paikkaa, mutta jos ne on vääriä, niin ne kaasuttaa teitä. Pitää löytää se oikea vitun putki näköjään. How do I see color in the dark? Mikä ikinä on C3, se on paskana. Niinku Sara Siipola. Ihan sama vittu teissä. Vittu, se tulee tuon oven läpi se nainen! Mulla... Ah, mä kuolen. Ei! Okei, se osaa nyt avata ove. Jope, varo, se tulee. Mä oon psykose sitten, vittu, mä en voi lukossa. Auttaa sitten. Mä menen takaisin. Siinä on trappi! Ei, se on valeton! Valeton ei! Valeton ei. Valeton on valehtelija. Valeton is not vallaton! Oh, porro! Mitä kävi? Mä en tiedä. Mulla lagaa. Ai okay. Vittu nää kai. Minä mikään ei oo oikea. Ei ollenkaan. Let's saatana. Fucking go. Mä löysin vahingossa oikean. Oliko siinä... Mitä helvettiä se venää mua tuolla? Miks tää... Se on jonkun perään tää kaasutyyppi. Ei kun se nainen seuraa mua jostain syystä. Mä kokeilen sinistä. Mä en näe se on mitään. Rikki. Tämä. Kappas vaan. Mä en... Ei mä oon muuten kuin kääntänyt vaan vitun monta näitä asioita jo valmiiksi. Mä taisin löytää sen! Mä löysin oikean! Mäkin löysin! Mä panikoin. Paljon sitä pitää kääntää? Ai saatu! Liikaa. Siellä on se valo. Okei. Ei mä suli itteni väärin päin. Mulla on vaan äijä. Suli ovi. Ei sulle ovea. Mulla on vika, mut siinä on tyyppi edessä. Suletko se ove mun vierestä? Okei. Ramo! Näytä munaa. Ai vittu! Potkasen! Eikö se A menny vielä päälle vittu? Ei saatana. Ei. Tarvitsetko se opeta? Mä tarvitsen kaikkea. Ole hyvä. Mä käännän sitä vittu! Ei saatana mikä äijä. Se vaan spawn kämppää tätä äijät. Mä kokeilen nytte. Ja nyt tapetaan nää! Haa, vihdoin. Joo, älä sä meet tonne.
Satana. Jope. Mä näin ne kommentit. Mä näin ne kommentit, te kiusasitte mua siellä. Sanotte mua lyhyeksi. Vitu paskiaiset. Jope työntää ne. Come on, tiikeri. Mä pelastan Jope sut! Vara! Vara! Jope, vara! Oh. Mä en pelastanut sitä! Mä saan tosiaan kautta suihin. Saan tosiaan ranskalaisen suuko. Sä oot ihan vitu paska. Mä toivon, että sä vitu potkaset tynnyriä. Mulla on idea, Mä menen tekemässä Jope sun puolesta! Se huomas sut. Okay. Nainen, katso minua. Ei katso. Well, I'ma do it. Mun vuoro. Amo! Kuinka paljon sitä pitää? Yeah. Mä sain se! Nice! Siellä tuli toinenkin tyyppi heti se toisesta ovesta. Exit the trial? Oh god! Ei, vittu, hän tarttu minun kädestä kiinni ja vie minut kanssani rantaan! Te pärjätte jätkät, te pärjätte! Exit the trial. Where? Return to shuttle. Mille vittule päästään tonne? Backtrackataan meidän askeleet. Tänne päin. Oh god, elä mene bussiin. Bussissa on nainen. Naiset on pelottavia. Naisia ja nauloja, la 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 la. Mihin me opettiin Jope taas? Jope! Mä haluan, mä pelastan sut! Se ei tykännyt, mä heitin sitä. Mä oon kuollut, mun vitu perästä. Voi vitun kohtapuora, älä vittu ota musta kiinni, älä ota musta kiinni, älä ota musta kiinni, älä ota musta kiinni, älä ota musta kiinni. Ei siihen mene sille! Se plus. Millä vitun mä sain A-miinuksen? Lost Sanity, 19 kertaa. Näytätkin siltä. Sä näytätkin siltä, myöskin siltä vittu.